palvelut pelaa. Sen lisäksi, että nuo koulubussit kulkee tuossa, niin meillä käy nyt jo tänä keväänä toisen kerran ja joka toinen viikko jätski-auto tuossa maitolaiturilla. Niin en kyllä ymmärrä millä se maalämpö oikein sen lämpötilan pitää tasaisena. Täällä ulkopuolella on lämpömittari tai joku semmonen ja sisäpuolella ei ole ensimmäistä. Ja siitä huolimatta meillä on tasainen lämpö. Bad på svenska. Ja täällä nyt vois kyllä laulaa vaikka, jos osaisi niin ääni kaikus hyvin. Tuossa on vessanpönttö, ei ole vielä kyllä. Ja suihku on suurin piirtein tässä näin. Vesi tulee. Mutta kun se tahtoo. Mie taas on sanonut kyllä koko ajan, että hyvin itsekkäistä syistä, että kun itsellemme halutaan hyvää, niin siinä sivussa voisi tarjota jollekulle muullekin mahdollisuus. Peili ei näy nyt. Niin, ja semmoinen, että pienempikin ihminen näkee. Ja sitten lavuaaria, jossa hampaat pestään. Ja voi myös paraajaa. Joo, olisi hyvä. Olisi kyllä hyvä. Suurin työ täällä on hävittää tavaraa pois. Nyt tää on niinku normaali toimisto, niin kuin näkyy. Laskukone ja tietokone ja ikkuna. Tästä tulee yhden ihmisen makuuhuone jossakin vaiheessa. Tässä oli meidän harjoitteluasukas, eli meidän äiti asuu täällä viimeiset 10 vuotta. Tässä oli hänen vuottansa. Tuntuu hyvältä, että on saanut tosi myönteisen vastaanoton tää kyllä. Ja ihan monella alueella, että niin nämä rahoittajat kuin sitten ihan tuolla Facebookissa tai nyt tuolla Kaupungilla ihmisiä tavatessaan, niin tavan takaa, että onpa hienoa ja näin teet televisiossa. Ja menestystä teet. Niin, siis semmoista tulee koko ajan. Kanssa vitti elää, että ei vaan, että minä vaadin, että minun pillini mukaan toimittavat. Se on vaikea juttu. Se on haastaks. Niin, kun ihan kahdestaan eläessä jo. Saatika sitten, kun tulee ihmisiä, jotka on niinku vieraampia alun perin. 50 vuotta harjoiteltu eikä aina onnistu kyllä. Ensi jouluna täällä varmaan joulujuhlaa vietetään. Kuusen paikka on tässä, tuolla on tuo naula katossa. Meillä kuuset roikkuu aina katossa, ettei niitä pääse teine kaupunkiin. Idea tuli siitä, että ensimmäisenä jouluna koirat kaatovat ainakin 2 kertaa joulukuusen ennen kuin ripustettiin katto. Tää on nyt tällä kertaa työn alla. Tästä on tulossa yhden ja 2 ihmisen makuuhuone. Eli kuvitellaan, että myö ehkä asutaan tässä, jos ei muita vaihtoehtoja tule. Patterit on varastossa siellä, jotka ei ole vielä asennettu. Siinä voisi olla semmoinen huone, jossa voisi valita nukkumapaikkansa parven täällä. Ei ole vielä purettu parvea, kun ajateltiin, että jos vaikka omaisia tulisi käymään, jotka jaksaisi kiivetä ja aamulla syötyä. Meidän kohtalon usko on sellainen ja oikeasti me ollaan sattumaa uskottaa. Että sattuu kaiken näköistä. Ja sitten kun sitä riittävän pitkään sattuu ja sen sattuman valitsee, niin siitä tulee se kohtalo. Että se on se näköistä, ei ole olemassa taas ulkopuolta, joka iskee näin. Kylpyhuoneita tulee olemaan 3 kappaletta ja 2 on tämmöisiä ja 1 on tuossa väliosassa pikkusen pienempiä. Niin 2 vessaa sen lisäksi, eli yhteensä 6 vessaa. Tämä on tässä ollut niin pitkään, että tämä on jotenkin sen paikkansa lunastanut, että se on tässä. Ja sitten tietysti se, että tämä antaa mahdollisuuksia niin paljon. Joo. Että ajatellen vaikka niitä kuvisleirejä aikoinaan tai se, että iso porukka on voinut tuohon kokoontua tuohon salliin. Ja antaa mahdollisuuksia. Joustava. Siis tämmöinen hirsitalo on joustava. Riittävän pitkä, niin joustaa kyllä.